We'll use them as support, koska se on tosiaan, heillä ei kuitenkaan sinänsä niin kuin kenttäkokemusta vielä ole. They're definitely ready, but the Alliance needs them in a support role. What? We trained for artillery strikes. We don't need another artillery unit. We need stronger barriers for our frontline squads. This is bullshit! Hey, if that's where they need us, that's where we go. Besides, I'm sure we'll get some shots in. Commander, we've got a visual on you now, preparing to dock. Hey Jack, now that you're military, you gonna wear a uniform, or are you just getting the officer's bars tattooed on? Screw you, flight lieutenant. What the hell was that? Jack promised to watch your language in order to maintain the necessary professionalism we need from our teachers. What, does she have a swear jar or something? Because I bet if we empty that thing, we can afford another cruiser. Cover your ears, kids. Hey, Joker. Oho. Shepard, damned if you aren't a sight for sore eyes. Good to see you too, sir. Sir? I may have reinstated you, but that doesn't give you permission to go all formal on me. Then I'm glad you managed to keep your ass alive, Anderson. That's more like it. Looks like you didn't waste any time getting to work. I can only imagine what would have happened to those kids if they'd fallen into Cerberus' hands. They're definitely eager to help. These students are some of the best humanity has to offer, and we're throwing them into battle. God damn it, I hate this war. Hackett didn't mention in his report... Kaylee Sanders is safe. She's with the recruits. Thanks, Shepard. When I heard about the attack, well, I've already lost a lot of friends. She asked me to tell you to stay alive. Did she now? Well, thanks, Shepard. That might be the first good news I've heard this week. Anderson out. Anderson, kova tyyppi. Ja mukava nähdä, että hän on kunnossa ja se, että hän on taisteluvarusteissa. Ollaan turhanpäiväiset uniformut heitetty vekeen ja rintamassa mennään. Katsotaan täällä, mitä täällä tapahtui. Eli Alliancein saatiin nyt lisää ja Alien saatiin myös lisää. Terminus Fleetti. Hanar and Drell Forces. Joo. Alliance. Sieltä löytyy uutena tollaset. Cashley Chandersikin tuli mukaan. Jack tuli mukaan. Miten tää Sanders on mukaan enemmän kuin Jack? Kyllä Jackin pitäisi olla hirveä määrä pisteitä. Fifth Fleetti on messissä ja vai ehkä tähän kuuluu tähän Sandersiin myös ne oppilaat, en tiedä. Kohta puoli ruvetaan... Onko tää mikä tää harmaa? En tiedä. Onko se tää sininen vai harmaa? Minimirajoituksiin pääsemään, mutta... Mutta kyllä me lähdetään havittelemaan lähestulkoon täyttä baaria tähän. Ja meillä tosiaan siis krokanit pitäisi lähteä hakemaan kans meidän puolellemme, jotta saadaan turjanit puolelle. Eli aluksi pitää saada krokanien apu, että me voidaan tuo turjanitten kotiplaneetta pelastaa, jonka jälkeen sitten turjanit tulee pelastamaan meidän kanssa maata. Näin se menee. Mutta ennen kuin se vielä tehdään, niin... Turjanit on kovia. Commander, you have an encrypted message from a Miranda Lawson. Okay. Sehän on katsottava. Lady Miranda, she had black and white like a panda. Katsotaanpa tämän thank you, mitä täällä löytyy. Stephen Hackett. Hi Commander, I didn't have time to thank you properly after you got us out at the Academy and Admiral Hackett agreed to send this your way. Well, Mr. Lawson, on duty, I'm going to have to help you. It's an amazing project, more advanced than anything I've ever seen before. Some of my more tech-minded kids are staying back to help out too and watching them work. It's the future, Commander. This project will inform human progress for generations. And they'll have you to thank for it. All my best, Cashley Sanders, okay? Meet me at Citadel. I can only imagine what nonsense they cook up to keep you there. We should talk. It's safer in person. Okei, eli Miranda haluaisi nähdä meidät
Citadelissa. Käydään häntä jossain vaiheessa katsostamassa. From Ashley Will, Commander. You didn't made me offer and I accept. I am the Spectre. I can't believe it. With everything falling apart, does this even mean anything? The authority resources, freedom, the whole scary package, but I don't know. Anyway, you know what I'm talking about. Come by the hospital if you get a chance. They're still keeping me here, but I'm planning to sneaking out soon. Ashley. Okei, eli Ashley voi siellä ihan hyvin, hän ilmeisesti hyväksyi tota noin, niin tämä Udinan Spectre, oliko se Spectre? On se, Spectre-tarjouksen. Eli Ashley on myös Spectre nykyään, niin kuin mekin olemme. Käydään pikainen rundi vetämässä tota, vanhasta tottumuksesta. Menin tonne, mutta siellä ei ollut mitään. Voisin mennä tänne kokpittiin eka kerran. Everyone from Grissom Academy has arrived safely. Se on mukava. We wouldn't have known about them if you hadn't caught the distress signal. Nice work. Thanks, Commander. Yeah, buddy. Näin se tehdään. Pieni tota noin, kierros jälleen. Mä en edelläkään ole hirveän tottunut tähän. Tää on näin punainen ja synkän näköinen tää paikka. Tää oli kakkosen niin sellainen puhas. Sinistä valoa joka paikassa. Se oli sen puhtaan näköinen. Joker. Hey, I know I used to rag on Garrus for being all angry, but I'm glad he's back. There's a whole lot of crap out there and needs a bullet between the eyes. Plus, we might need something calibrated. Sehän on Garrus aina kalibroimassa kaikkea. Yes, Shepard? Investigate. Bodies have capabilities. Does that body have any useful advantages? Very few. It's optics face forward only. It has no integrated weapon systems or anti-missile countermeasures. I meant in comparison to organic bodies, not the Normandy. Oh, I will reassess. The body is resistant to modern small arms fire and temperature extremes. Its balance and agility seem excellent. Its fine manipulation servos and software allow for precision tasks. I'm curious to see if I can alter them. Curiosity seems very organic. Can an AI be curious? I am not entirely free from motivation, Shepard. Cerberus programmed me with several core functions that simulate desires. For example, my primary objective to keep the Normandy functioning is similar to your self-preservation instinct. Okay. En olisiko mä varmaan muuta häneltä. That's all for now. Carry on, Edie. Mä en rupea. If you wish to talk more, this body will be here. I'm getting the crew used to seeing me on the bridge. Noted. Okei. Se on nyt kuitenkin... Se on Jokerin daami, niin mä rupean sen lähemmin hänen tutustumaan. Niin kyllä nyt Idi tunnetaan kakkosesta asti. Mutta tota noin, niin käydään kattoon, saatiinko mennä tosiaan ne uudet... Niin, siis niin, mä en tiedä unohdinko mä tässä mainita, vaan mainitsinko mä viime kerralla sitten... Eli meillä tosiaan oli se kaksi Cerberus-engineeriä, ketkä siis kakkosessa, kenen kanssa pelattiin korttia ja kynittiin siellä. Niin ne oli niinku vangittuna C-Secissä. Ja mä taisin vapauttaa ne Spectre, tota noin, niin... Kuka sä? Who are you? Sillä lailla. Niin, tosiaan, niin, vapautin heidät ja otin tänne ilmeisesti töihin, näin ymmärsin, eli ne luultavasti löytyy sieltä konehuoneesta myös, samat tyypit. Katsotaan, mitä hänelle kuuluu. Chuck was. Everything okay down here, Doctor? The Alliance team cleaned up and restocked, but it's still my old med bay. Feels like home. Welcome back. Thank you. Let's waste no time. If I may, I'd like to examine you. Better safe than sorry. Guess a checkup never hurts. Just no scalpel this time, Doc. Alas, to my great disappointment, it is nothing invasive. I'm just going to run some diagnostics on your implants, and it'll take a few readings. The procedure we did for your scarring has produced a lovely synthetic protein overlay. And your body has accepted the implants quite nicely. It'd better. Sure didn't come cheap. That's it. You're the picture of health. Ei. I'll see you around, Doctor. Take care, Shepard. Terve kun pukki, sanoisi joku suomalainen lääkäri.
Joo, oliko täällä mitään ihmeellistä? Ei, täällä ei ollut. Käydään vielä siellä tosiaan engineering. Ja miksei myös siellä sitten ihan tuolla syvällä shuttle baseissa katsomassa, mitä Jamesille kuuluu. Koska James se on ihan asiatyyppi, vaikka se on vähän lihas niinku, mutta... Ja Jackihän on täällä myös varmasti keikollekin. Tuolla, mikäli vanhat paikat. Kato kyllä, nämä kaksi täällä, nämä. It's great to be back. Aivan. Feels good to be in an Alliance uniform again. Welcome aboard, Chief. Okei. Need anything, Commander? Tietääkö Ken Donnelly. How's Engineer Donnelly working out? The kid's got talent. Now if he could just learn to shut his damn mouth. Problems? I'm sorry, Commander. Donnelly is dedicated, knowledgeable, and thinks on his feet. I'm glad to have him on my team. Could use a lesson or two about respecting chain of command, but I've handled the likes of him before. No need for concern. All right, mitäpä mieltä sitten Gabby Daniels? How's Engineer Daniels working out? Her, I like. She's sharp and knows propulsion theory better than most physicists I've met. And she's easy to work with, too. Always said you had an eye for talent. Good job bringing her back to the Alliance. Kyllä. Carry on. Carry on, Adams. Aye, aye, sir. Ja näin saatiin vähän vanhoja tuttui. Tuttui mukaan. Ja kerran kattoon. Olisiko Jacki mahdollisesti täällä? Ei... En näy ainakaan. Hän luultavasti menikö sitten niiden oppilaiden kanssa. Kanssa sinne, minne menivätkään sitten, niin varmaan. Joo, mutta okei. Okay. Ei muuta kuin Shuttle Bay käydään vielä se tarkastamassa nopeasti ja käydään Sitten muuten omassa kabinissa käydään katsomassa noita armoreita, saatiin vähän uusia. Uusia armoreita, että minkä näköisiä on. That Primark's got some real cojones. What we need are more politicians like him. Taking names and kicking ass. Okei, okay, mitä ihmeellistä. Ja hänelle nyt ei... Cortez, kyllä Cortezille ei nyt jutella, koska hänen kanssaan emme suhdetta. Romanssin poikasta pyrit tässä aiheuttamaan. Käydään kattoon. Siis täällähän on, täällä on kalat. Tarviiko niin kuin fish tank use? Mietin just, että siis pitääkö mun näitä ruokkia kuitenkin? Nyt sinne tuli ruokaa, kun mä sen käytin, mutta mullahan on se masina täällä pitäisi olla, mikä ruokkii automaattisesti. Ja tosiaan Space Hamsterihan löytyy täältä myös, mikä varmaan viime kerrallakin nähtiin. Hello, Harry on hänen nimensä. Onnenin kakkosessa. Mutta tänne. Armor setti ykkönen, saanko mä niinku useampiakin näitä? Joo. No helmet, chesti and seiska. Tollanen. Ja tollanen. Siis tämähän on hyvin pitkälti saman näköinen, mitä meillä oli. Oli Niin, mutta tässä oli aivan tää, joo. Eli health boostia on huomattavasti kivempi tässä. Vähän seiskassa. Power damage. Mä en tiedä, onko tää nyt sittenkään. Kyllä me pidetään vielä tää N7. Saatiinko me tänne mitään uutta? Ei saatu. Eli pidetään nyt nuo. Kädet N7. Architechnologies. Melee damage. Se on ikävä, miten health boosti putoaa kaikissa. Kaikissa, kun niitä ruvetaan vaihtelemaan. Niin kuin nämä perus N7, nämä näyttää tylsän tai jotenkin hölmön kapeelta nämä jalat. Ja pidetään tää saada weapon damage ainakin, jos ei muuta. Materiaali viitonen patterni. Mä oon nyt hairää tää. Mä nyt voisin taas tässä niinku koko päivän vetää tätä, mutta... Me pidetään tää mustana. Tint 2 otetaan... Nuosuus. Voidaan niinku valkoiseksi nyt. Tehdään tällainen hieno... Tuo keltainen on siistä näkyy. Tää punainen kyllä toimii tässä, mutta niin nää sais olla veriväristä. Mitä se näyttää?
Piiru vie. Kyllä me löydän tuon punainen. Laitit saa olla nuo, mikä nyt onkaan. Save ja exit, tällä mennään. Ja mä uskon, vedetään vielä tuo seuraava tehtävä, mikä meillä tässä on edessä. Eli käydään katsomaan nyt artifakteja. Se vetästään vielä, ja sit mä uskon, taitaa tällä kertaa varmaankin riittää siihen. Eli pompataan aika lailla tähän naapuri tähdelle, vai mitä nää nyt onkaan. Ei tuo tosiaan astrologia koskaan mikään vahvin, onkaan se nyt sillä nimellään. Mutta tänne mennään, täällä tosiaan näyttää riippereitäkin olevan, joten koitetaan olla pikkasen varovasti. Hiljaa hiiviskellään. Täällä ei varmaan kannata hirveän kovaa skannailla. Toisaalta tekisi mieli hieman koittaa. Ja me joudutaan itse asiassa niin kuin aivan, me joudutaan lähteä lentelemään tänne vielä, minne asti. Löbö palaa sen, kun huhhuh. Jos mä nyt koitan skannata tässä vaiheessa. Oh shit. Nyt ilmeisesti Reaperit vastas, vai onko tää niinku, että sieltä sit löytyy jotain? En tiedä. Punainen on vähän sellainen. Mä menen kuitenkin tän. What? Find artifact. Mä pitää mun skannata tässä. I found something. Okei. Okay. Oh hell. Start scanner. Turpas vähän jännittää nuo Reaperit tuolla taustalla. Saatiko sieltä jotain? What is the tracker? Black market artifacts. Mitä lisää? Vai näyttääkö? Ei, kyllä tää nyt näyttää, että se taisi olla niinku siin. Mitä on mitään tähän näille Reapereille? Ne nyt tulee kovaa päälle. Oh shit, niitä tulee joka paikasta. We need to run! Uhuhu! Oh shit. That's it! Meillä ei niinku mitään chanssiä noita vastaan. Okei. Okay. Resume. Skannataanpa hieman varovaisemmin sitten. I found something. Joo, kerätään nopea skannaamaan ja sit niin... Tuonne päin siihen. Kas noin. Ja... Sit lähdetään kiireen vilkkaa pois. Se on tänne päin ja tuonne päin. Close call. Nyt olisiko meillä varmaan... Oliko se niinku siinä? Pompataanpa sitten... takas Citadeliin. Miten se kello on? 10. Tässä on sitten poikaa tullut. Otetaan varten täällä 10. Kerrotaan Citadeliin. Mä nyt ajattelin, että se on ihan joku niinku oikea tehtävä. Tai sellainen, että joutuu niinku pyöriä siellä. Mut käydään nyt täällä vielä katsastamassa kaikki. Kaikki tarpeellinen. You're cleared to dock, Normandy. Do you need ground transport? Ja mehän lähdetään hospitalista liikkeelle. I need to get to the hospital. Yes, commander. Eli Ashleystä liikkeelle. Mennäänpä hörppääkään kahvi, mutta lataa sen verran nopeampaa. I overheard you talking.
Grissom Academy is gone. But I found this while I was there. What is this? Yes, these are tailored to human physiology. But with a few alterations, they should work for the Asari as well. This is exactly what I needed. Thank you. Joo, ei mitään. Tuossa sattumalta löysin. Ajattelin, että saattaa kiinnostaa. Okei. Okay. Hello! Good to see you up and around. Yeah. Everything all right? I guess. Oh, I took Udina's offer. Spectre status. Congratulations. Seems small compared to what's going on. Being a Spectre. You ready for the responsibilities of a Spectre? Doesn't feel real yet. Maybe it'll sink in. I don't know what duties I'll have. Everything's a mess right now. What do you think of all this? You earned it. You're a fine soldier with an impressive record. You deserve this. Thanks. That means a lot coming from you. He said we'll have the official ceremony soon. Once I'm out of here. And after? Any plans to come back to the Normandy? If I have anything to say about it, yes. I'm glad. You feeling better? I'm fine. Other than the pile of paperwork the doc's gonna throw at me. Sorry I'm so distracted, Shepard. It's just... What's going on? I heard from my mom. They got out in time. They're okay. Good. That's good news. It is. Did your sister make it to the Citadel? She did. But... her husband was killed in action. I'm sorry, Ash. Thanks. Yeah. Sarah wasn't much for the military life. We were all surprised when they got married. Everyone's affected. I wonder how many families are getting torn apart by the Reapers. I don't want to think about it. Seems hopeless sometimes. Don't blame yourself for this, Ashley. I know. But I'm her big sis, you know? In the fell clutch of circumstance, I have not winced or cried aloud. Under the bludgeonings of chance, my head is bloody, but unbowed. What's that from? Invictus, by Henley. One of my dad's sappy poets. It's about not giving up. Right. My sister wants to do a thing at the memorial. Nothing fancy. Just some words about the family. It'll be tough. Keep me posted, all right? Will do. And thanks, Shepard. Okei, okay, eli täällähän ainakin toipilana on ihan hyvin, tai päässyt jo vuoteesta. Eli siinä Ashleyn porukat pääsi Citadeliin, myös hänen siskonsa, mutta siskon mies sai surmansa. Killed in action, eli KIA. Siitä hieman allapäin, mutta käydään katsomassa, missä täällä se oli siellä jossain varastoista. Tai varastoissa. Oliko täällä? Eikö se oli tuolla yle? Joo, okei, se oli. No joo. Garrus taitaa olla täällä. Muistaakseni Garruksella oli joku juttu kanssa, mä viimeksi taisin tehdä. Sen, kun pelasin tämän, mutta sitä ei koskaan videota kansalle tullut. Koska se meni päin persettä. Ei siis mitään ihmeellistä, mutta pieni sen dialogi. Vielä kun mä löytäisin, taisi olla täällä viimeisin. We just got a report that another ship made it off Palavin. Shepard. What's happening? We convinced the Council to accept our wounded. Nowhere else to go. How bad is it? More dead than injured. 85% killed in action. We'll need a morgue soon. Not a lot of flesh wounds when you're fighting Reapers. That bad. Casualties are that high? Our frontline units are being wiped out, whole platoons at a time. A single Reaper can destroy 9 or 10 of them in one attack. That's not war, it's slaughter. They're called Reapers for a reason. And these guys found out why. Minimize the suffering. Do what you can for them. A few of them might get back on their feet, but the rest... Sympathy is about all we can offer. Any sign of your family? Not yet, but I keep hoping. What about you? I'm starting to see some wear and tear. I felt better. I won't lie. It's been rough. Well,
Don't forget to come up for air. There's a lot more war to go. Elikkä siellä tosiaan Turjanit ottaa aika rumasti pataan. Ja olivat tosiaan sitten luvan saaneet, että haavoittuneet voidaan tänne Citadeliin lähettää. Ja se ei täällä tosiaan ollut, vaan se on ilmeisesti siellä docking base sitten. Miranda. Käydään hänelle. Ja käydään, no ennen kuin ottaa Miranda viimeksi, käydään täällä tosiaan täällä. Katsomassa, saadaanko me nyt tuo artifakti. Siis kai me nyt saatiin se kuitenkin mun mielestä, vai olisiko meidän pitää tehdä vielä jotain ihmeellistä. Tsekataan, että se nyt oli varmastikin. Kyllä. Täällä ei muita. Mä nyt tarkistan, että onko näissä itse asiassa vielä niin kuin jotain. Mä ajattelin, okei, Garrus on täällä edelleen. Joo, eli mä ajattelin, että poistuuko nuo siinä vaiheessa, kun siellä kun pulu. Niin poistuuko nuo sillä välin tai sillä aikaa tuosta listalta, kun niille menee juttelemaan vai jääkö ne sinne. Eli ilmeisesti niin jää sinne. Näppäimistä asiaa, mä tökkii. Katsotaan, hyväksyykö tää tosiaan, tai miksei hyväksyisi, mutta jos meillä nyt on yleensäkään sitä artifaktia. Okei. Elikkä näin päästään tätäkin tehtävä nyt sitten eteenpäin. 5000 krediittiä tulee ja mut nää kaksi kyllä poistui täältä tosta Point of Interests listalta, elikkä en tiedä. Commander Shepard, I was just contacted by a black market dealer who's donating high-end weapons to CSEC. He wanted you to know. Sounds like you came through. And the Blue Suns can go about their business. Now we'll be focusing on Citadel defense. It won't bring Palavin back, but it's something. Thank you, Commander. Okei, elikkä nyt sit tosiaan saadaan, miksi sä oot vielä? Ennen kuin tiedä. Katsotaanpa toi journali, onko tuolta. Mission summary, katsotaan. Okei, okay, eli nyt saatiin tuossa suoraan. Nyt on kaikki mercenaries-ryhmät. Kato, kun pikkasen ruosteessa meinaa olla tässä tosiaan. Ei, kun se on viikon paussi, niin heti tökkii kaikki. Mutta kaikki mercenaries-ryhmät on nyt meidän puolellamme. Ja edelleenkään en tiedä, onko se hirveän hyvä asia, mutta kaikki apu on saatava tai otettava, mitä on tarjolla. Ja täältä löytyy ilmeisestikin Miranda. Katsotaan, miltä hän näyttää. Onko siitä onnistuttu vieläkin niin kuin kauniimpi pelihahmo tehtyä, mitä se kakkosessa oli. Ja nyt näppäimistö jälleen kerran, jos tehtäisiin vaikka yhteistyötä. Elämä olisi niin paljon mukavampaa. Niin, täällä. Shepard, there you are. Yeah, Lady Miranda. She had black and white like a panda. Shepard, it's been far too long. We live in interesting times. A little too interesting. I couldn't get anywhere near you when the Alliance had you locked up. Relieved of duty. It was complicated. I'm sure it was. I'm surprised they didn't court-martial you. The Alliance isn't known for its flexibility. Doesn't matter now. Shepard, about Earth. It was devastating. Countless people lost their lives within minutes. The Reapers are everything we feared. They should have listened to you a long time ago. I'm sorry, Shepard. What about you? What brings you here? I need to talk to a few people. Like you. The Citadel is a good place to meet. For now. What's the Alliance's next move? We have a plan. It's a long shot. Not surprising. Shepard? There's something I wanted to mention. What is it? I haven't heard from my sister, Oriana, for a while. I'm getting worried. Your sister? Yes. I don't want to overreact, but well, there's a lot going on. I thought we made sure she was safe. We did. It's probably nothing, but I just know my father is involved. What happened?
I don't know. Everything I had in place to make sure she was safe went dark. Good luck. Hei, kyllä me ollaan kohtelemaan. What can I do? What do you need from me? I appreciate the offer, Shepard. But you have your hands full. If I need a door or two kicked down, I know just who to call. But for now, I'll be fine. Okay. I understand. I have to figure this out. Tell me more. You will. Okay. Cerberus. Have you had any run-ins with the elusive man? Just once. He said it had been a pleasure to work with me. But he needed to contain the situation. Contain the situation? Sounds final. It nearly was. He doesn't take rejection well. No. He doesn't. Niin siis onko Miranda... Koska se niin... Mä nyt kuitenkin kakkosen lopussa oikeastaan koko ryhmä siis käännyttiin illusyhmäniin vastaan. Tai en tiedä vastaan, mutta käännettiin selkä hänelle. Ei toteltu komentoja, joten onko niin kuin Miranda nyt sinänsä sitten Cerberuksen leivissä enää? Your father. Why do you think your father was involved in Oriana's disappearance? I kept careful tabs on my sister. I always knew where she was. For her to just vanish, it could only be him. After I hid her away, I still knew he'd stop at nothing to find her. She's all he has left. I have a hunch what happened. But I'll fill you in when I'm certain. Yeah. What have you been doing? It's been a long time. What happened to you? I've been in hiding. Being on the run from just about everyone isn't as glamorous as it sounds. I didn't know. It's all right. I knew there would be repercussions to walking away from Cerberus. I imagine. You're a dangerous enemy. I am. Leads on the Citadel. If you're looking for a lead here, anyone associated with Cerberus will be hard to find. No question. But I'm owed a few favors. Someone here will give me a tip on Ariana. Okay. I should go. I've got to get back to it. And I should get out of sight. Be careful. No promises. Elikkä näin. Ja mä uskon, että mä kyllä varmaan tällä kertaa lopetellaan tähän kuitenkin. Nämä ei ollut ihan sellaisia tehtäviä, mitä mä olisin ajatellut. Mä ajattelin, että se joutui ihan niin kuin lähteä heti räiskimään, mutta saatiin tuo yksi räiske ainakin. Viimeksi oli sen verran vaan dialogia, niin nyt päästiin pikkasen mäiskimään, ja sehän nyt ei hirveän vahvasti mennyt, mutta säilyttiin hengissä kuitenkin, ja saatiin hommat hoidettua. Ensi kerran, kun pelataan tätä, niin luultavastikin satut taas tänne kulkemaan sitten. Luultavastikin lähdetään sitten taas pikkasen... Ei, itse asiassa mä uskon, että ensi kerran kun pelataan, niin voitaisiin periaatteessa pelata multiplayeria mahdollisestikin. Elikkä sitä tulen varmaankin pelaamaan. Mä en ole vielä koittanut ollenkaan, millaista se on. Sitä tulen varmaan pelaamaan useasti, mutta uskoakseni näin, niin pidättäydyn muutaman jakson verran vaan nauhoittelen sitä. Elikkä tosiaan ensi pelikerta, siitä nyt tosiaan varmaan se 3-4 video saattaa tulla, niin se on sitten multiplayeri ja katsotaan millaista se on, koska sekin tosiaan vaikuttaa tähän pääpeliin sitten juonellisesti. Ja tota noin, sitä siis ensi kerralla, mutta sitten ensi kerralla kun pelataan tosiaan seuraava peli, niin se on varmaan Skyrim, ja Skyrim tullaan sitten vetämään ihan läpi asti. Näin vähän huhuiltiin, että se olisi sen verta finaalissa, että ensi kerralla se läpi menee. Ja mä katsoin, siellä on hirveä nousu ollut nyt subbaajissa, eli tilaajissa, siellä kohta 490 lähestyy, eli reilun 10 päässä ollaan sitten Morrowindin aloituksesta, ja se olisi kanssa erittäin kiva, että saadaan Skyrimin alta pois niin sanotusti ennen sen alkua, ja eiköhän me saadakin varmasti, eli pitäkää vielä hetki paussia sen tilailujen kanssa, että saadaan tuo Skyrim finaaliin, ja sitten päästään Morrowindin aloittamaan 500 spesiaalina. Ja siihen tosiaan trailerista poiketen, tai siitä se trailer-video tulee, niin vielä muutama modi ollaan asennettu, eli se näyttää vieläkin paremmalta, mitä se näytti siinä. Mutta sellaista. Tosiaan lopetellaan tällä kertaa tähän. Sieltä tuli viesti, että mahdollisesti toisen näköisiin taistelutantereille tulee kutsu. Ehkä siitäkin jotain video jossain vaiheessa saadaan sitten. Mutta joo, kiitoksia oikein paljon seurasta. Minä olin Merkur, tämä oli Mass Effect 3. Katkelma sitä.
pitkähkön tauon jälkeen. Hieman ruosteessa oltiin, mutta eiköhän tää tästä taas kun rutiiniksi muuttuu, niin alat onnistumaan hieman sulavammin. Tämäkin ei tule tällaisia aivokatkelmia joka paikkaan. Selvä homma, mutta oikein hyvät jatkot kaikille. Moi moi moi!